Minä rakastan Suomi. Minä rakastan Suomi. Minä rakastan Suomi. Hyvää joulua Suomessa. Minä rakastan Suomi. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos Suomi. Kiitos, kiitos, kiitos Suomi. Kiitos Suomi. Koko Suomi. Okei. Minä rakastan koko Suomi. Kyllä, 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 kyllä. Sopiiko? Sopii. Minä rakastan Suomi. Suomi mies. Ja 3 mies. Mitä kuuluu? Hyvä kuuluu. Miten menen? Hyvin! Kiitos, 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 paljon. Kiitos, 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 paljon. Kiitos! Koko Suomi! Minä rakastan kaikki. Kyllä! Minä rakastan koko Suomi. Minun on naimisista ja suomalainen. Minun vaimon onko suomalainen. Kyllä, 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 kyllä. Selvä. Mikä on sun lempiasia Suomessa? 6 kuukautta. Wow. Koko Suomi! Minä rakastan Suomi. Suomi mies! Kiitos, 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 kiitos paljon, kiitos paljon, kiitos paljon. Koko Suomi! Minä rakastan kaikki. Suomi mummu ja Suomi pappa. Suomi pappa ja Suomi viska. Suomi viska ja Suomi äiti. Minä rakastan Suomi. Minä rakastan Suomi. Kiitos paljon. Minä rakastan koko Suomi. Kyllä, kyllä. Ja Lappi. Ja Lappeenranta. Minun vaimon äiti asuu on Lappilahti. Nimi äiti Sisko Vaisanen. Kyllä. Kiitos paljon. Kiitos Suomi. Minä rakastan Suomessa. Kiitos.